Morjesta kaikille Snerro on tuossa puolehteri kuva seuraamaan ilman mukaan. Nyt kun tässä on kuullut muutama päivä aikaa, niin mä en ole arvostellut tätä synkintä hetkeä, eli Darkest Houria, koska se johtuu siitä, koska mä mietin pohdia pidemmän aikaa, mitä mä tästä leppästä voisin sanoa arvostelun muodossa. Ja nyt mä ajattelin vähän muuttaa mun kaavaa näitä arvostuneen suhteen, koska mä oon monta kertaa tehnyt sen negatiivinen ja positiivinen puoli. Nyt mä teen vähän semmoisen suoremman mielipiteen analyysin näistä elokuvista sitten jatkossa, koska mä en oikein viitti lähteä siihen samaan kaavaan. Ja tänä vuonnakin mä oon valikoinut leffat sille, että se leffa, mikä mä näen tänä vuonna, on myöskin se leffa, mikä mä tänä vuonna näen, ja vasta seuraavan vuonna joku toinen. Okei, synkin hetki. Kaikista, mitä voin sen niin kuin sanoa historiallisista elokuvista, mistä mä tykkään valtavasti. Siis mä en ole viime aikoina tykännyt oikeastaan niistä, koska mulla on vähän se, että historia ei oikeastaan ollut mulle mikään the thing. Mutta siis mä katson tuossa muutama päivä sitten, katson uudestaan Pelastakoon sotamies Ryan, joka vakuutti ihan vituusti. Hyvä leffa. Tosin joidenkin mielestä, kun puhutaan siitä, että se Normannian maihin osui paras osuus leffasta, sitten yhtäkkiä se loppuu kyllä jargonia. I don't give a shit, leffa on silti ihan vituinen kuvattu. Spielbergin yksi parhaita. Siitä ei shit listan. Mikä on myös historiallinen elokuva, mistä mä tykkään taas ihan vituusti, koska siinä leffassa oikeasti vaan on syvältä kouraisevan hieno tunnelma. Se on oikeasti ahdistava, masentava leffa, mutta silti it's so good. Synkin hetki ja Dunkirk on melkein sama pohjaa. Mutta nyt mä viittaan tässä vähän Rogue One. Kun mietitään oikeastaan sitä, että kun Dunkirk on tässä vaiheessa niin sanotusti uusi toivo, don't ask, tämä on vähän mun heittoja, niin synkin hetki on tämän kohdalla niin kuin se niin sanottu Rogue One, koska se tapahtuu melkein samassa hetkessä. On the other hand, lopetetaan Star Wars-lepinä tähän näin. Synkin hetki oli mulle semmoinen kokemus, mitä mä en pystynyt ennakoimaan alkuun, kun leffa alkoi. Koska mulla oli semmoinen olettava tapa leffasta, että se enimmäkseen fokusoi siihen, miten tämä Dunkirkin tilanne kääntyy sen edukseen, kun Winston Churchill valittiin tähän hommaan operoimaan tämä tilanne kuntoon. Se, että niin kuin miten paljon tämä leffan kirjallinen puoli tästä, että mihin tämä oikeastaan nyt kääntyy koko ajan, niin totta kai oletetaan se, että okei, se mitä tapahtui Dunkirkissa, niin se on Churchillin niin sanottu ratkaisu, miten se päättyy, se Dunkirk-elokuva. Ja se, että kun ratkaisuna tehtiin sille, että yhtäkkiä tehtiin leffa, mikä sijoittuu kahteen saman tilanteeseen, niin mun mielestä oli aika erikoinen ratkaisu. Mutta silti kun ajattelee viime vuoden Dunkirkia, mikä mun mielestä oli ihan oikeasti hyvä leffa, hankinko mä joskus se leffa itselle? Luultavasti, kyllä, koska en mä halunnut olla niin leffa, että sinne pois. Mulla ei varmaan itse asiassa yhtään sen hyllystä leffoja, mutta niin joskus mä hankin myöskin hänen leffa, koska mun mielestä Nolan on vielä yksi sellainen ohjelma, josta mä tykkään. Niitä on, joka ei tykkää siitä, mutta whatever. Dunkirk on kuitenkin semmoinen leffa, mikä ansaitsee teknisesti parhaat Oscarit kuitenkin tälle vuodelle. Mutta kun puhutaan synkimmästä hetkestä, siellä on vain yksi ainoa Oscar-ehdokkuus, mitä mä voisin antaa joku leffasta, ja se on Gary Oldmanilla. Gary Oldman on tässä leffassa mielettömän hyvä. Siis aivan jäätävässä kunnossa. Ihan senkin puolesta, koska ensimmäistä kertaa kun nähtiin Gary Oldmanissa tämä maskeerauspuoli, mikä näköinen se on Churchillinen, sitä kahtui, se oli sivusta kuvattu profiili, mutta is that fucking Gary Oldman? Ja sitten kun tuli trailerit, ennakkotrailerit tuli ja sitten kuva ja arvostelu, mä katsoin vain Gary Oldman maskissa. Voi olla ihan hyvä. Mutta sitten kun leffa alkoi, mä olin siinä semmoisen neljän viiden ihmisen ryppäässä, katsottiin sitä leffaa isossa salissa. Yeah, that's many people love the movie. Ja mulla ei ollut mitään tietoa Churchillin taustasta, mitä se tekee, minkälainen on se ihmisenä. Ja totta kai kun elokuva tekee fiktiivisenkin maailmankuvan sitten jostakin hahmosta tai elämäntilanteista, niin totta kai katsojille välittyy semmoinen viesti, että se onkin tämän näköinen tyyppiä, bla bla bla. Anyway, Gary Oldman tekee mun mielestä Churchillin semmoisen performanssin, mikä oikeastaan menee todellakin edelleen hänen aikaisempien rooleihin, mitä hän on tehnyt. Jopa Sirius Mustan Draculaakin asti, koska Gary Oldman muotoutuu Churchilliksi tämän leffan aikana täydellisesti. Alusta alkaen, kun näkee hänet meikeissä, on vaan olettaen silleen, että okei, Gary Oldman on hyvä tässä.
Sitten pikkuhiljaa, kun leffa rupeaa kasautumaan, ja sä löydät sitä pientä pohjaa sieltä, ja sä et silleen syvenny siihen, että Gary Oldman näyttelee sitä. Siinä vaiheessa, kun leffa on sanotaanko noin puolessa välissä, 20-35 minuuttia eteenpäin, Gary Oldman katoaa ruudulta, ja sä katot Winston Churchillia. Niin hyvin Gary Oldman sulautuu tähän rooliin. Ja make-up is so freaking good. Leffassa on kuitenkin semmoinen pohja, mitä mä en ihan välttämättä kuitenkaan pystynyt näin kliseisilläkään silmillä kaatumaan. Siinä oli of course se tyypillinen tosielämän hahmosta kuitenkin varmaan kyse, mutta semmoinen tyyppi vähän niin kuin kallistaa vastaan, että ei sun valinta ole mitenkään tähän asiaan suveltuvia. Sun pitää neuvotella. Sotaan ei saa ryhtyä. Mä tuskastelin kotilaita monta kertaa. This guy is horrible. Mutta silti monta kertaa leffan aikana mulla tuli semmoinen olotila leffaa kahtoessa, että mä en missään vaan sanonut tästä silmiä irti leffan aikana kankaltakaan, koska niin monta hienoa hetkeä tuli. Tosissaan ei ole faktaa kuitenkaan kerrottu, mutta se yksi kohtaus, mikä liittyy maanalaiseen, tuskin kuitenkaan tapahtunut, mutta jos on oikeasti tapahtunut, niin Winston Churchill is fucking awesome. Wow. Se, että niin kun myöskin, että kuinka paljon niin kun tämä tilanne oikeastaan vaikutti niin kun Britannian sisälläkin tämä tilanne aikanaan, oli varmaan myöskin aika hektinen tilanne. Jopa parlamentin talolla siellä isossa alahuoneessa tapahtui niitä debatteja ja väännöksiä. Niin munkin mielessä oli alku vähän niin kuin silleen, niin mä olin silleen, is this very good? Mun leffa eteeni, sä rupeat tottumaan siihen samaan tyyliin, ja sä haluat niin kun tutustua siihen enemmän, että mikä takia se kasautuu sitä samaa pohjaa varten. Ja mä etenkin tykkäsin siitä, kuinka itse asiassa tämä on mun ensimmäinen ehkä Joe Wrightin leffa, jota mä oon nähnyt oletettavasti. Ja mun mielestä Joe Wrightin kameran tyylin käyttö oli just niin kuin mitä mä oon tykännyt leffoissa nykypäivänä. Steady hands. Nightcrawler, I know. Mut silti, mä tykkään kun kamera on paikallaan. Sä pystyt seuraamaan sitä tilannetta, kun kamera on paikallaan. Mä katsoin tuossa Roman Östlundin leffan Turistin tuossa pari päivää sitten. Itse asiassa eilen katoin. Ja siinäkin oli steady hands, eli kamera ei liikkunut paljon mihinkään. Ja kun leffassa kamera ei liikkunut mihinkään, se kertoo paljon myöskin sen, että näyttelijä tekee kaiken itse kameran edessä ilman sen liikkumatta. Ja se kertoo myöskin performanssin, eli suorituksensa lopullisesta tuloksesta. Kaikki näyttelijät tässä leffassa tekee hyvää työtä. Christine Scott Thomas on hyvä Winston Churchillin vaimona. Ja Lily James on mun mielestä vähäisemmässä roolissa, kun hän on Churchillin puheiden kirjoittaja. Mun mielestä Lily James on ollut vähän enemmänkin tässä leffassa, koska hän oikeasti tuo hyvää tunnepohjaa tähän leffaan. Mutta se, että kun nyt debatoidaan sitä, että onko Oldman niin kuin tämän Oscarin ansaitseva tähän rooliin. Kyllä, nyt on Oldmanin aika. Koska jos nyt oikeasti Oldman ei saa tästä elokuvasta Oscaria, se ei saa koskaan. That's it. Se ei saa koskaan sitä. Nyt on sen hetki oikeasti. Ja mä niin kampanjoin suuresti Oldmanin puolesta, että hän saisi sen. Mutta jos hän ei saa sitä, mä lupaan lähettää tämän hänelle omalla laatikolla tai jollakin postipaketilla suoraan hänen kotiovelleen. Hey, you didn't get the Oscar, but at least you didn't get this. Vielä nopeasti synkimmästä herkestä ennen loppua, niin semmoinen kokemus tästä leffasta mulle jäi vielä se, että kun tässä ei ole mitään sotateemaa, tässä ei ole mitenkään kentällä paljon ollutkaan, oli melkein enimmäkseen niin kuin 4 sisällä ja keskusteltiin asiasta eteenpäin, että miten se voidaan saada kuntoon. Ja se, että kun Churchillin menestys oli vähän niin sanotusti epäpätevä, niin se vähän myöskään rikkoi elokuvan tunnelmaa sieltä, että oikeasti miten sitä niin tämmöinen kaveri oikeasti pystyi hoitamaan asian. Mutta mä heitelen, kun leffa meni eteenpäin, sä tutustuit Winstonin hahmoon sellaisesti elämässä, politiikassa plus muussakin, niin pikkuhiljaa alat oikeasti arvostamaan tätä tyyppiä myöskin silläkin, että hei jumalauta oikeasti, tämä kaveri teki jotain, niin muun valtionmiehet ei tänä päivänä pystyisikään. Mieletön leffa. Tyylikästä tykitystä dialogin muodossa ja se, että miten voi olla leffa pysyy kasassa. Tämä puhuu tyylikästä tykitystä. Oh my god. Anyway,
Synkin hetki ansaitsee täydellisen 10/10. Käykää katsomassa tämä leffa, etenkin Gary Oldmanin performanssin puolesta, koska hän on todella hyvä. Älkää ajatelko Gary Oldmania maskissa. Kun leffa alkaa, menkää eteenpäin. Ja sitten, kun leffa on päässyt alkuun, unohdatte varmaan hetkesti Oldmanin, koska silloin hän loistaa. He is so friggin' good. Ei mulla muuta. Moi.